an der Tür. Right side, nice. One underpass. Short. Yeah, 64 deep, man. Yeah, I thought it was head. Obvious. Lovi tullu heikkoa mun päähän klokilla. Finish bombing here. Joo joo, ootte ATK, opettelitte käyttää VAST, kverity näppäimistö. Tuossa on, mikä, ähve ja J, ne on merkkinäppäimet. Aha. Midis piikkailee yks. Suutu saatana, suutu, suutu joo. Kolme midis. 22. Sortio. Semmonen VH. Kolmata. No siis sitä vähänkin tarve. Miten? Miten mut? Mä olen kaikki korkeimmalla semmosessa paikassa, mihin ei edes ammuta, saatana priili. Ei. Priili. Niin vittu, sulla on viikko menee jossain kysyä. Vitun mäkkäri. Aha. Täällä on ne parhaat juustot. Lähellä. Longilla on ne parhaat juustot. 35 HP lankki. Vika lankki vittu. No niin, 4 HP. Mikäs tää? Älä pimeäs, vai onks teillä, kun teillä on? Mennään alle. Se! Joo, no granaatti, hyvä on. Sortti läpi. Ja. Juu, Riio. Lämede. Jäi. En tiedä missä kohta se tasan tarkalle on. Tämä. Ei se on toinenkin nyt jonnaa viikalla. Niin, avikat. Kaksi avikkaa jäi. Ei voi vittu, yksi on teräspavnilla. No niin, totta kai se piikko on samaan aikaan. 48 tehty, boksin takana. Ich wusste gar nicht, dass man sich jetzt inzwischen schon gar nicht mehr einen Hallo-Kuss gibt. Aber schön zu wissen. Ich mache uns angeschrieben zu werden. Total.